Terveisiä täältä iltanavetalta Abo Energyn lahjus päässä. Täällä tehdään pistetään eläimiä yöpuulle. Ja sellaista tossa ajattelin vähän jakaa tässä kohtaa. Et kävin eilen tuolla Ylöjärvellä, siellä oli tää maakuntavaltuuston kokous, jossa ne nyt sitten äänestivät siitä, että hyväksyykö ne tän tuulivoima nämä alueet sinne maakuntakaavaan vai sitten laitetaanko se kaava vielä uudelleen käsittelyyn. Ja ihan siellä oli tosi hyviäkin puheenvuoroja, mutta kyllä se nyt sitten niin meni, että 44 ihmistä äänesti sitten kyllä ja vaan 12 äänesti ei. Eli se kävi nyt sitten niin, että se kaava siellä nyt sitten nytkähti eteenpäin ja eli nyt se on sitten päättäjillä. Meidän päättäjillä on iso tehtävä ja vastuullinen tehtävä tästä eteenpäin. Nyt sitten hoitaa nämä hommat niin kuin kotia päin. Eli nyt sen takia tässä on nyt äärimmäisen tärkeää, kelle sä annat äänes. Eli selvitä sen päättäjän tuulivoimakanta ja se, että se olisi negatiivinen, että me saatais näitä nyt nämä järjettömät hankkeet täältä niin kuin, karkotettua niin kauas kuin pippuri kasvaa.